Nyt me pelataan tätä Angry Birds Chromea. Sulla täytyy olla tää Chrome-versio, että pystyt pelaamaan sitä. Eka taso on tällainen. Tai tässä tasossa on siis monta tasoa, se on vaikea selittää. Ensimmäisen tason pitäisi olla aika helppo. Tai yleensä ne on alueet. Selvä. Joo, koska se on vaan yksi. Riippuu kans siitä lukumäärästä, että kuinka paljon mä ajattelin meidän possuja on. Mä saatiin ainakin yli 10 000, 20 000. Seuraava taso on muuten. Se on aika noin. Se on kans helppo. Ei ehkä kuitenkaan ihan niin helppo. Mä voin. Nyt se on kauheasti. Ei muuten ollut. Mut jännäs kävi. On aika läheltä. Meni. Kaatoi ekaksi yhden, mut sit se kaatoikin lopuksi. Sitten ja kaikki muut. Tää on vähän hidas kone. Ja otetaan tätä kolmesta vielä. Sitten. Mä en tiedä mikä. Ai niin tossahan jo. Oon nähnyt niitä tossa, kun ne ei erotu kunnolla sit vihreistä. Näytän kohta tarkemmin. Ei hemmä. Mulla on vielä yksi. Mut se nähdään seuraavassa videossa, että miten käy.